Miksi mä olen paikallani? Ei se mitään. Niin, tosiaan, tervetuloa mun omalle Vlogi-kanavalle. Ja tosiaan, monet ihmiset on halunnut, että mä teen tämän ja sitten, että mitä mä päivän aikana teen, niin mä laitan sitten niitä sitten tänne ja kerron vähän, että mitä on tapahtunut ja tällaista. Elikkä aloitetaan ihan perusjutuilla, eli meikäläisen nimi tosiaan on Jami Kivikko ja sitten, että olen 21-vuotias tällä hetkellä, kun mä tämän videon laitan. Ja sitten, että mitä mä laittasin? Voisin sanoa, että peruskoulun oon käynyt ja tosiaan nyt ammattikoulussa istuskelen menossa kolmannelle vuodelle. Ja sitten siellä niinku opiskelen kokiksi. Mä olin 1,5 vuotta ensin logistiikka-alalla, kunnes mut tavallaan kiusattiin sieltä pihalle. Jonka takia on vähän pettynyt. Mulla on ne logistiikan vaatteet tuolla. Ja mä tykkäsin sitä alasta. Se oli aivan jännä ja halusin niinku opetella sen ja se tuntui oikealta. Mutta mulle ei annettu sitä mahdollisuutta. Ykkösvuosi meni ok. Ei mitään, mua ei kiusattu. Ei, no ehkä vähän jotain pientä. Ja sitten, että mitä kaikkea nyt siellä tapahtui, niin loppupuolella, niin mä en niistä silleen välittänyt. Että sitten kun päästiin tosiaan tonne toiselle vuodelle, niin se rupesi sitten menemään pikkuhiljaa vähän vakavemmaksi. Ja tosiaan siellä yritettiin sitä vähän niinku kamppiakin jopa. Tehtiin pilaa mun esittelyistä ja vai olisiko ollut myös ykkösellä tehtiin pilaa mun esittelyistä. Ja tosiaan pieni virhe tuli vaan siihen, että mä olin sekoittanut täysin taas mun kirjoitukseni, koska britistä ja amerikkalaisista, niin kun mä pidin esitelmää NASCAReista, sehän on amerikkalaisten laji, ja mä olin hokenut siinä brittiä aika paljon, koska mä olin kirjoittanut sen alun perin niin, mutta sitten mä tajusin, että se oli ihan väärin, mutta aikaa ei ollut paljon, joten mä sitten sen niinku sekoilin siinä jotain, mä menin aivan paniikkiin, mä yritin korjata lauseita, niin sitten kun mä luin sitä paperista suoraan, sinne tuli väkisin niitä brittisanoja. Se oli jotain niin hirvittävää. Oikeasti mä en halua tehdä yhtäkään esitelmää enää niinku mistään, mitä sä seuraat eniten telkkarista tai jotain tällaista. Tosiaan mä seurasin NASCARia aika paljon netistä ja näin, ja mä tykkäsin sitä lajista, mä tykkäsin autoista, mä tykkäsin niistä, mutta ainut, no kaikki mikä nyt ihmiset nyt tietää NASCARin, niin siinähän käännytään aina vasempaan suuntaan. Siinä se on. Kokonaista ympyrää, pelkkä vasen kääntö. Aika helppoa, eikö? Mutta mieti, siellä voi olla kuskeja, joka tyrii sen koko niinku systeemin, joka pystyy niinku tuhoamaan koko kilparadan autot. Se saattaa mennä siihen ja se ei ole kovin mukavaa. Mietin nyt, kun ne autot menee valehtelematta yli 200, jotain sitä luokkaa. Ja mieti sellainen pieni tönäisy autohon, joka sitten kiilauttaa sen vahingossa seinähän. Sen jälkeen se lähtee kääntymään ja rupeaa kierimään ja pyörii autojen eteen ja kaikkien pitäisi yrittää jarruttaa ja se ei onnistu. Sitten mä laitoin videon suurimmasta NASCAR-kolarista, mikähän vuosi se oli. Niin tosiaan siinä 2-4 autoa selvisi, olisiko ollut näin, ja olisiko siinä ollut, että 1 kuoli vai 2 ja aika paljon muita loukkaantui. Kattokaa, kun siinä ei ollut siinä NASCAR-lajissa vielä niinku tietoakaan näistä niinku itse NASCAReista. Siinä oli niinku ihan normiautot, joilla vedettiin ja no näin kävi. Niin siitä tehtiin mulle pilaa aika paljon. Mutta ei siitä sen enempää.
Eli menen kokiksi ja olen tosiaan 1,5 vuotta ollut logistiikalla. Ja mitä mä oon tehnyt siinä sivussa sitten? Mä oon tehnyt kaikkea. Mulla on kitarat tos. Mä oon soittanut niitä aika paljon. Ja sitten mulla on tosiaan nämä tietokoneet kans yksi, mistä mä tykkään erittäin paljon. Ja sitten on... Sori, mä pidän kättäni tässä, kun tässä on tällainen hyvä seinä. Niin, sitten harrastuksia muutakin on kalastus. Se on aina ollut se mun suosikkilaji. Ja sitten paljon muuta, mistä sitten voi kertoa myöhemmin, kun vaan jaksaa. Ja näin. Mutta jatketaan eteenpäin. Sitten, että mä oon vähän erityisempi tyyppi, koska mulla on tällainen pieni, miten se voisi sanoa, ylivilkkaus, joku sairaus. Mä en muista, miksi sitä kutsuttiin. Olisiko ollut ADHD? Se oli tosiaan mulla pienempänä haittaamassa siinä, että mulla siirrettiin vuodella koulun alkua eteenpäin. Että mä en ollut vielä koulukypsä. Ja mä en tiedä, mä olin luonteeltani jo sellainen ja mä oon tänä päivänäkin sellainen, että mä saatan yhtäkkiä vaan jotain niinku ihan randomisti mennä johonkin vaikka juokseen. Se niinku, niin. Ja ei sillä ole niinku mitään väliä. Mä tykkään niinku olla tällainen oma persoona. Sitten mitä sairauksia mulla tosiaan on, niin on vaan astma, että se on aika lailla se ainut. Kai. Ja onhan mulla vähän huono näkökin, mutta siitä ei sen enempää. Sitten vähän perhetietoja, eli mun perheeseen kuuluu nykyään sisko ja sitten isä ja Kiviko ja Tyniän suvusta mummat ja paapat ja kummitäti ja aika monta muuta. Ja tosiaan mulla ei ole äiteitä enää perheessä, että se kuoli silloin, kun mä olin 5-16 riparilta päässyt. Äiti oli mun juhlissa ripareilla ja mä edelleen syytän äiteen kuolemasta erittäin paljon itseäni, koska mä en ollut paikalla silloin, kun mitään tapahtui. Ja äiti oli saanut jonkun kohtauksen, koska niin, se oli sairastanut tuollaista niinku keuhkokuumetta erittäin kauan. Ja silloin oli monet sanonut, että käy lääkärissä ja sitten se niinku tavallaan ei uskonut, että se sitten kuoli siihen. Eli sille tuli keuhkoveritulppa, joka sitten nämä kuoli. Ja mitä nyt on kuullut vähän lääkäreiltä huhua, että veressä oli alkoholia ja lääkkeitä. Mutta mä en usko, että se syy olisi ollut se, niin kuin, että äiti olisi kuollut. Plus, että äiti oli sellainen ihminen, että vaikka se oli joskus hankala, se sanoi, että hän aikoo lopettaa itsensä about, niin silti se oli sellainen rento ihminen, että kun mä sille sanoin jotain, se uskoi mua. Mä sanoin sille monesti, että sä et itseäsi tapa, että sulla on meidät ja että niin, sä oot oikeasti tärkeä meille ja me tarvitaan sua. Äiti sitten rupesi aina itkemään ja sanoi, että hän ei itseänsä tapa ja näin, mutta niin. Sitten kavereita, jota tässä tosiaan kuoli muutama. Kuoli yksi Jere. Sukunimeä en viitti sanoa, koska sitten loukkaan erittäin paljon tekijänoikeuksia. Sitten yksi Ville. Monet, jotka tietää mut, niin tietää, kenestä puhun. Ja Ville tosiaan kuoli Ylistarossa. Jos te tiedätte Ylistaron tapahtumasta, sori, säikähdin, koska lintu lensi ikkuna tuohon aivan viereen. Niin tosiaan Ville kuoli Ylistarossa, tai oikeastaan Ville murhattiin. Ja se niinku, mä en uskonut aluksi. Mun sisko niinku soitti ensin mulle. Mä olin koulussa tunnilla Törnävällä tuolla niin koulussa Törnävän opistolla. Ja
tein siellä tosiaan koulussa ruokaa ja oltiin justiin saatu päivää päätökseen, niin sisko soittaa, että Jami, onko sä kuullut tapahtumasta? Mä sitten niinku, että en oo kuullut, että voit toki sanoa, että kun se itki sitten vielä sillä puhelimessa ja kertoo siitä tapahtumasta, niin mä menin shokkiin. Tiia vaan sanoi, että niin tiedätkö, että suomalaisen, sanoin jo sukunimen, mutta mä sanon sen nyt. Suomalaisen Ville, eli mun paras kaveri lapsuudesta alkaen, ja se aika paljon niin kuin, pisti maailmaa sekaasi, että se ei ollut hyvä juttu ollenkaan. Mutta pitämättä puheita noista pahoista uutisista, koska mua rupeaa nimittäin jo itkettään. Mutta harrastuksiin kuuluu myös Airsofti, mä unohdin mainita sen. Mulla on tällaiset sväketti, tällaiset hienot suojalasit, kuten huomaatte. Eihän nää on oikeasti niin, mä en tilannut edes näitä, nää tuli vaan postissa. Mä tilasin sellaiset läpinäkyvät oranssit, josta olisi ollut sitten paljon enemmän hyötyä, mutta käy nämäkin, eikö? Vai mitä olette mieltä? Oliko ne rumat? Mä en tiedä. Sitten, joo, eli multa on kuullut monta kaveria ja näin, ja mä oon niiden takia sitten vähän niin kuin ollut stressaantunut ja en oo jaksanut kouluun mennä, ja mulla on ollut vaikeata muutenkin. Mutta ei siitä sen enempää, koska monta ihmistä rupeaa masentamaan se, että jos mä rupean puhumaan tollasista, joten jatketaan eteenpäin paljon iloisimmalla uutisella, kuten vaikka, että tosiaan mitä mun elämä nyt menee. Eli mun elämä menee aivan loistavasti. Mulla on itse tapasin tossa 7 kuukautta sitten yhden tytön, ja me ollaan tosiaan 7 kuukautta oltu yhdessä, pian ensi kuussa 8 kuukautta. Ja tosiaan hänen nimensä on Minna, ja sekin tulee varmaan käymään näissä vlogivideoissa. Se riippuu haluaako se tulla tosiaan, että se on vähän ujoja silleen. Mutta, niin. No, niin. Sitä on vähän vaikea sanoa. Siis meillä niinku oli omat ongelmansa heti alussa. Ja mä ajattelin sitten, tosiaan Minna on Oulusta kotoisin, mä menin Ouluhun ja sitten tapasin tämän ensimmäistä kertaa. Ja sitten siellä oli kaikkea aika negatiivista asiaa, mistä mä en oikein tykännyt. Ja mä sitten niin kuin sanon, että niin, mua ei kiinnosta, että mä lähden takaisin ja mä en sitten tule enää ikinä, että kaverina voidaan pysyä ja näin. Sitten kun mä tulin takaisin tänne ja rupesin miettimään asioita, se pyöri mun päässä se nainen, eli Minna. Ja Minna oli sellainen nainen, joka niinku rakastui melkein heti, että vaikka oli alussa monta eri huonoa asiaa, niin me päästiin kumminkin sopuhun niissä ja näin. Ja sitten tosiaan se, että Minna ei halunnut näyttää mua niinku vanhemmilleen, niin mä muutin sen asian sitten toisella, olisiko ollut toinen kerta, kun mä menin Ouluun, niin mä sanoin Minnalle, että joko sä kerrot musta niille, tai sitten mä kerron niille, ja sitten yhtäkkiä kävi niin, että niin Minnalle ja sen siskolle tuli riitaa, ja sitten mä rupesin niinku juttelemaan itse tälle Minnan siskolle, ja Minnan sisko sitten yhtäkkiä rupesi tykkäämään niinku siitä, että millainen ihminen mä oon, koska mä en oo niinku todellakaan mikään niinku mä en oo niinku muut, kuten no mä alkoholia käytän erittäin vähän, tupakkia mä en polta, huumeita en käytä, en todellakaan, mua ei kiinnosta. Ja tupakki tosiaan sen takia pois, koska mulla on astma ja muutenkin näin. Ja alkoholi tosiaan, että mä en oo sille ikinä ollut riippuvainen, niin kuin sillä, että mä juon silloin tällöin, riippuu koska. Ja en silleen mitään, meillä meni hyvin,
sitten tää Minnan sisko rupesi kertoa vanhemmille, että millainen tyyppi mä oon ja tällaista. Sitten musta ruvettiin tykkäämään ja mut hyväksytään, ainakin toivon niin, että mut hyväksytään siinä perheessä, koska olisi se aika innoittava kuulla 8 kuukauden jälkeen, että niin perhe ei olekaan hyväksynyt, että teidän suhde on vähän niinku vaakalaudella, että annanko olla vai en. Mutta sitten seuraavia asioita, elikkä mä oon tosiaan anime-friikki myös. Tässä tulee erittäin pitkä video muuten. Ja mä seuraan tosiaan paljon animea. Multa voi sitä kysyä kaikkea, että mitä animea sä katsot ja mikä on sun suosikki anime ja tällaista, että jäi salaatinpala. Niin tosiaan mä sitten vastaan teille niihin kysymyksiin sitten henkilökohtaisesti sitten tuolla chatissa, jos te siis laitatte sinne jotain. Ja tosiaan, no siinä on aika lailla mun taustaa jonkun verran ja sitten, no tuolla on läväri. Mulla on kummassakin korvassa läväri ja se on niinku, hetkinen mä en muista olisiko ollut 3 tämä vai 4. Olisiko ollut 4? Mutta mulla on niitä tos sitten itsellä enemmänkin ja sitten laitteen kun jaksan. Anteeksi haukotus. Ja kavereiden kanssa mä yleensä pelailen, jos mulla on aikaa. Ja mä tosiaan tässä käyn kesätöissä, niin mulla on yötöitä ja mulla ei sitä aikaa paljon jää, koska kun mä tuun yötöistä ja yötöissä kun on pimiää, niin aina rupeaa väsyttää ihan järkyttävästi, jos pääset kotia. Sitten kun sä pääset kotia, sua väsyttää ihan järkyttävästi, sun on pakko mennä nukkumaan, sitten sä nukuttiin yhtäkkiä kellon ympäri ja sitten oot pari hassua tuntia ja sen jälkeen menet taas yötöihin. Se on aika lailla sitä, joten mä oon yrittänyt silleen, että aina kun mä töistä tuun, niin mä valvon hetken aikaa niin kauan kuin mä jaksan. Sitten mä menen nukkumaan, jos jaksan. Tai sitten mä menen samalla silmillä töihin, se riippuu. Ja silleen, että haluaisin pelata enemmän niinku kavereitteni kanssa. Mutta kun monet ei edes niinku... Monet pelaa pelejä, mutta kukaan ei niinku soita mulle esim. Puhelimeen, että koska pelataan. Että mä oon tossa kuvallut monta pelikertaa mun pelikanavalle, että sen pelikanavan nimi on Ja mitä kuuluu, ja se kirjoitetaan yllä. Koska anime-friikkinä minä olen laittanut sen yn siihen, ja mä tykkään mun nimestäni ihan valtavasti siellä. Ja se on muutenkin mun pelaajanimi aika lailla, että se Ja mitä kuuluu. Ja joo. Mä en oikein tiedä, mitä mä tässä selittäisin. Mutta mä tosiaan tuolle pelivideolle laitoin kysymys ja vastaa niinku hakemuksia tai sellaisia, että te saatte kirjoittaa sinne. Että jos te haluatte kysyä multa jotain, mä sitten vastaan niihin. Ja mä en tosiaan aio kovin paljon kertoa teille niinku millainen persona, tai no persoonasta mä oikeastaan sanoin jo. Mutta siis, että mitä mun henkkoht-elämähän niinku aivan täysin heti kuuluu, koska mä en halua käydä niitä vanhoja asioita enää läpi, koska ne satuttaa mua ihan järkyttävästi. Ja sitten, että kun on näitä muitakin asioita, niin mä pyrin näin sitten tekemään loppuun ja yritän olla skarppina ja näin. Mutta tosiaan, jos te haluatte jotain viihdykettä, niin käykää vaikka katsoa meikäläisen pelikanavaa. Siellä löytyy pelejä ja voitte itsekin myös ehdottaa pelejä, jos haluatte. Ja mä en oikein tiedä, mistä mä puhun. Tää on niin vaikea. Tää on ensimmäinen vlogi ja multa kysyttiin, että voisiko sä Jami tehdä vlogia, koska sulla on kiva kuunnella. Ja mä ajattelin, että no, mä teen vlogia ja that's it. Mutta teidän kaikkien vuoksi mä näitä teen, että mut on haluttu tekemään näitä. Ja ei siinä mitään. Mä lupaan tehdä näitä sitten tulevaisuudessa enemmän.
Odottakaa se hetki. Mä katson, jos mä... Mikä mä sen... Odottakaa se hetki. Mä vähän sen kuikuulen ton tietokoneen taakse. Joo. Eli tosiaan, jos te haluatte jotain haastevideotakin, mä laitan ne sitten vaikka tänne. Haastevideot sitten ja tällainen. Että jos te haluatte jotain haasteita, mulla on esim. Tämä. Mä en tiedä näettekö te sen nimen tossa. Eli lempeä vadelma. Tulinen karamelli. Tosiaan poppamies on tehnyt tämän ja mulla on tossa toinen pussi tuolla takana, koska mä ostin näitä sen takia, että mä saan näitä syödä silloin, kun haluan jotain tulista. Ja 6/10 tulinen. En mä nyt tiedä... Niin. Tosiaan mä ajattelin, että mä joskus voisin tehdä liekehtivän pikarihaasteen, koska se kuulosti Eetun kanavalla erittäin mielenkiintoiselta. Ja sitten mä ajattelin, että vois testata, koska mä en tosiaan luota siihen, että se nyt niin tulinen voisi olla. Ja näin, ja sitten tosiaan toi... Niinku... Millainen ihminen mä oikeasti on, niin mä kuuntelen ihmisiä ja mä autan heitä ongelmissa, vaikka mulla on omia ongelmia. Ja sitten mä pelaan paljon korttipelejä, kuten justi animehen liittyvä, kuten Yu-Gi-Oh! Ja monet on silleen, että ei se on lasten peli. Mutta kun se ei ole lasten peli. Se on strategiapeli ja sitä voi pelata kaiken ikäiset. Jopa lapset, jos on vähän viisaita. Sitten mä pelaan MTGtä aika paljon, mutta kun mä en oo jaksanut oikein tehdä enää tällaisia niinku turnauspakkoja, että mulla on pelkkiä näitä vanhoja pakkoja, mitä mä vanhoista kortista pystyn tekemään, mulla on niitä ihan järkyttävästi. Ja mitähän mä voisin selittää? Oikeastaan mä en pysty selittämään tämän kummempaa, että mä oon mikä on ja mä pelailen tosiaan pelikanavalle videoita ja mä teen vlogin, koska mua on pyydetty ja kyllä mä näitä myös omankin pienen mielenkiinnon vuoksi voisin tehdä, mutta tosiaan mulla ei ole sitä kameraa vielä omaa niinku sellaista hyvää kameraa, että mä joudun valitettavasti vielä hetken pyörimään tällä kameralla, joka varmasti on teidän mielestä ok, koska niin, no, ihan mitä vaan. Ja älkää huoliko, tää on vaan tietokoneen osa. Mä vaan pyörittelen sitä. Ei siis tämän tietokoneen, vaan edellisen. Ja niin. Että sori. Tää on vaan niin hankalaa. Mä en yleensäkään tee videoita niinku omasta naamastani, mutta nyt kun niitä on pelivideolle tai pelikanavalle tullut, niin niitä on sitten tullut sinne, mutta siinä on nyt sellainen juttu, että pelikanavalle ei tule valitettavasti nyt ennen kuin mä saan OBSin kuntoon uudestaan. Eli tämä, millä mä nyt äänitän, koska OBS, se ei lakaa tätä mun kameraa, vaan se lakaa mun pelin. Mä yritän niinku etsiä sen syyn, minkä takia se lakittaa. Jos en mä löydä sitä, mä etsin sen väkisin. Ja katselen tietoja sitten vähän enemmän netistä. Ja jos ei onnistu, niin sitten antaa olla. Mulla on toi Frapsi tossa, joka on ollut... Kuinkahan vanha se on? Mä en muista enää, mutta se on erittäin vanha. Mä oon maksanut sen joskus kauan aikaa sitten. Se on toiminut ihan ok. Toki se pakkaa isommaksi ne tiedostot, mutta sitten tulee vähemmän videoita. OBSilla mulla meni, kun niissä videoissa meni niin vähän aikaa ladata, mä saatoin tehdä yhdessä viikossa 3 vai 4 videota. Ihan ok kai. Ja nykyään mulla tulee niinku kerran viikossa joku video kuvattua. Melkeinpä. Että mulla ei nyt ole varmaan tältä viikolta mitään videota. Sori, korva kutittaa, koska kuiva korva. En oo märkä korva, vaan on kuiva korva. Nice. Niin tosiaan sinne pelikanavalle tulee kaikennäköisiä pelejä, te saatte seurata niitä, mutta sitten tähän tulee niinku ne vlogit tähän kanavalle. Ja edelleenkin te saatte kysyä ja mä vastaan ja teen niistä videoita ja haasteita saa laittaa. Saatte tehdä ihan mitä te haluatte tälle kanavalle. Nyt se taisi hajota. Niin
Ei mitään. Meikä on Jami Kivikko. Nyt omalla nimellä täällä V-logilla pyöritään. Ja pelikanavalla mä sanon oman pelaajanimeni, koska se tuntuu paljon loogisemmalta ja kivemmalta ja tällaista. Mutta ei mitään, jos tykkäsitte videosta, laittakahan tykkäysnappi. Se peukku sitten ulospäin. Ja sitten, jos vihasitte videota, niin laittakaa negatiivinen ja sitten laittakaa vähän kommenttia, minkä takia te ette tykänneet videosta. Ja sitten, että anteeksi. Niin tosiaan laittakaa niitä kommentteja sinne, että jos ette tykänneet siitä videosta. Ja voitte laittaa muutenkin jotain kommentteja. Ja sitten muistakaa tilata se mun V-logi-kanava, niin te pysytte päivillä sitten niinku esim. Mitä mun pelikanavalla tapahtuu. Jos mä laitan sinne jotain, että hei, nyt on tämä pelisarja menossa, että jos te haluatte katsoa sitä, niin kattokaa ihmeessä. Ja ei mitään. Tosiaan, Jami Kivikko kiittää ja kuittaa, ja muistakaa kysellä kysymyksiä ja näitä, mutta se on vähän niinku seuraavan aikaan ja paikkaan, se on vähän niinku moro teille kaikille.